täyttää sydämen. Ystäväin, mun Jeesukseen, valta sydämeni rakkaudellaan. Ristillään kuoli hän, rangaistuksen kärsi Jeesus puolestaan. Sinäkin sen kokeaan, saat jos tilaisuuden annat osoittaa, kuinka hän sua rakastaa. Tänään sinutkin hän tahtoo pelastaa. Riemulaulu, uusi laulu, laulu Jeesuksesta täyttää sydämeen. Jeesuksesta täyttää sydämeen. Tervetuloa tänä iltana tänne Finska Filadelfian Jumalan palvelukseen. Sinä, joka olet täällä, ja sinä, joka kuuntelet netin kautta. Högdalskirkko, jossa me kokoonnumme, on noin 12 kilometriä Tukholman keskustasta. Että sinä, joka et ole vielä täällä käynyt, niin tervetuloa ihan paikan päälle. Meidän kokousohjelma ja osoite näet seurakunnan kotisivulta finskafiladelfia.se. Äskeiset laulajat tuli Kyösti Bolström, Orvo Grönfors ja Pirjo Lindström. Tämän illan puhuja on seurakuntamme entinen johtaja, pastori Timo Hakkarainen. Muutama päivä sitten luin netistä Suomen Iltalehteä. Se oli sen jälkeen, kun Saksan liittokansleri oli käynyt tapaamassa Venäjän presidenttiä Vladimir Putinia, niin sanottiin näin. Saksan liittokanslerin Olaf Scholzin mukaan Naton itälaajentuminen ei tule vastaan niin kauan, kun hän ja Venäjän presidentti Vladimir Putin ovat viroissaan. Mulle jäi mieleen sanat niin kauan, kun ollaan viroissa. Tässä kokouksessa lauletaan ja puhutaan hänestä, joka ei koskaan sanonut niin kauan, kun minä olen virassa, vaan sanon minä olen sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Nyt saamme kuulla alkusanat ja alkurukous Ulle Kuivalainen ja sen jälkeen Helena Hakkarainen informoi lasten tapahtumista. Ole hyvä, Ulle. Joo, Jumalan rauhaa. Mun nimi on siis Ulle Kuivalainen, jos joku ei tunne vielä mua. Mä oon vasta 52 vuotta ollut täällä seurakunnassa, että vielä kerkeän oppii tuntee loputkin. Mutta ootas nyt, kun mä otan tämän lunttilapun. Kaunu, kun tässä kysyi aikaisemmin, että jos mä sanoisin jotain tässä kokouksessa, niin mulla tuli heti mieleen semmoinen aihe, mistä ei paljon puhuttu oikeastaan täällä. Aika harvoin ainakin kuulee siitä jo. Se on mun sydämen aika lähellä. Ollut pitempää aikaa, oikeastaan 36 vuotta sitten. Mulla oli semmoinen kokemus, missä sain kokea Herran pyhyyttä. Ja, mutta nyt mun ei pitänyt siitä kokemuksesta puhua. Sen ehkä katsotaan, jos kerkeän siitä vielä jotain sanoa. Mutta se aihe on kuitenkin semmoinen, että se on oikeastaan syy, minkä takia ihminen on luotu. Ja tietysti ihmiset varmaan
Monet miettii, että mikä on ihmisen, miksi ihminen on luotu. Onko täällä ehdotuksia, joku joka ajattelee, minkä takia Jumala oli ihmisen? Joo, se on aika syvä kysymys, mutta Jumala sanoi itse Jesajassa 43:21 tällä viisi, että kansa, joka olen luonut itseäni varten, on ylistävä minua. Mutta meillä on tietysti vapaa tahto ja me aina ymmärrämme, ei me aina ymmärrämme Jumalan tahtoa. Mutta Matti lukee kuitenkin Efesolaiskirje luku 5 ja 16-20 asti. Käyttäkää oikein jokainen hetki, sillä tämä aika on paha, niin kuin kaikki ollaan varmaan uutisissa nähty. Älkää olko järjettömiä, vaan ymmärtäkää, mikä on Herran tahto. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä seuraa rietasmeno, vaan antakaa hengen täyttää itsenne. Veisatkaa yhdessä salmia, ylistyslauluja, hengellisiä lauluja. Soittakaa ja laulakaa täydestä sydämestä Herralle. Ja kiittäkää aina ja kaikista Jumalaa, Isää, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Meillä olisi paljon kiittämistä. Meillä jokaisella on paljon kiittämistä. Ja joku voi ajatella, että no, mulla on jalka mennyt poikki tai käsi on poissa tai ihan kipuja ja kaikkia, mutta meillä on kuitenkin paljon kiittämistä. Meillä on aina paljon kiittämistä, jos me ymmärrämme, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolesta. Hän on antanut meille ikuisen elämän hänen kanssaan ja vaihtoehto on olla ikuisessa kärsimyksessä, niin kyllä meidän pitäisi olla kiitollisia siitä, vaikka olisi vaivoja ja vaikka on, ei aina niin helppoa, niin kiitosta on, pitäisi olla aina sydämessä. Kun pyhänkin saa näyttää ja täyttää meidät, niin me ymmärrämme sovitustyön ja kiitollisuus ja ylistys on loputon. David kehottaa salmissa 99 ja 5. Ylistäkää Herraa meidän Jumalamme, kumartakaa hänen jalkojensa juuren, hän on pyhä. David, joka oli Jumalan mieleinen mies, ymmärti ylistyksen avaimet ja Jumala siunasi häntä. Vaikka hän lankesi ja teki väärin, niin hänellä sydämessä oli sydän, joka Jumalalle oli mieltynyt. Ja se on se, mikä on tärkeä, mikä Jumala näkee. Ei se, mikä ulkontapäin näkyy. Ja vaikka ulkokuori näyttäisi, että ollaan niin pyhiä, mutta Jumala katsoo sydäntä, aina sydäntä. Ei ulkopuolta. Ja Jumala haluaisi kyllä, että me kaikki löydettäisiin sen ylistyksen sydämessä. Mutta viimeistään taivaassa me kaikki ylistämme, kaikki yhdessä, ikuisesti. Niin kuin ilmestyskirja sanoo 4:8. Ja ne sanoivat lakkaamatta yötä päivää, pyhä, pyhä, pyhä on Herra, Jumala kaikkivaltias, joka oli, joka on, joka tuleva on. Ilmestyskirja kertoo paljon Jumalan palveluksesta. Monet ajattelevat, että se on vain näitä lopun ajan asioita, mutta siinä on hyvinkin paljon, miten me ihmisenä voidaan oppia siitä, miten palvella Herraa. Ja mä uskon, että
siinä on paljon viisauksia, mitä kannattaa lukea kyllä sitä ihan siinäkin valossa. Itse olen alkanut lukea paljon salmia viime aikaa ja siitäkin oppii, miten ylistää ja miten rukoilla oikealla tavalla. Ei semmoista joulupukkirukousta, niin kuin monella on, että anna mulle tätä ja tota, Herra, anna mulle tätä. Mä luulen, että Jumala, tai mä tiedän, että Jumala tietää jo etukäteen, ennen kuin me ollaan suutakin avattu, mitä me tarvitaan ja mitä me halutaan. Se tietää meidän syvemmät sydämen kaivut ja kaipaus ja myöskin se, mitä me todellakin tarvitaan. Ihan niin kuin jos jollakin, tai teille, jotka on, millä on lapsia, niin te tiedätte, jos lapsi kävelee rikkinäisessä kengissä tai jotain, niin te tiedätte, että hän tarvitsee uudet kengät. Siihen ei tarvitse lapsi joka päivä sanoa, että hei, nyt mä tarvinkin uudet kengät. Vain taivaan isäkin tietää meidän tarkkaan, mitä me tarvitaan ja mitä meidän toivomukset on. Jumala oikeastaan ei meiltä halua paljon, eikä vaadi paljon. Se haluaa, että me vastataan hänelle myönteisesti, että me haluamme ottaa Jeesuksen vastaan. Ja sen jälkeen, että me tuodaan eteenpäin sitä pelastuksen varmuutta ja mahdollisuutta muillekin. Mutta hän haluaa, että me eletään kiitoksessa, vaikka meillä ei kaikkea ole. Ja vaikka meillä olisi vähän jotain, niin me ollaan kiitollisia siitä. Silloin Jumala haluaa siunata lisää. Mutta jos mä olen nurjia ja valittaa, että mulla on vaan tätä ja voi kun mulla on tätä vaan, niin ei siinä ole siunastakaan semmoisessa elämässä, vaan kiittäkää pienestä, niin Jumala antaa enemmän. Mutta on hyvä muistaa, että hän loi meidät itsensä varten, että ylistämme häntä, niin kuin Jesaja sanoi. Jesajassa lukee. Hän ei tarvi meitä, mutta hän haluaa meitä. Hän rakastaa meitä ja hän haluaa kaikkea hyvää meille. Ja meidän on hyvä myöskin jälleen rakastua Jeesukseen. Ei vaan joskus nuorena tulin uskoon ja vain joka päivä jälleen rakastuu Jeesukseen ja saada sen tunteen, että hän elää, hän rakastaa meitä ja haluaa meitä viedä eteenpäin. Ihan niin kuin Johannes 3.16 sanoo, sillä niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa. Se on tärkeää, että me uudistamme meidän liittomme ja meidän rakkaudemme Jeesukseen, ettei me maailma ota ylittä ja tulee semmoinen kylmennön sydän. Mä uudelleen ja uudelleen rakastaa Jeesuksen. Mä kehotan teiltä kaikkia siihen. Ei vanhoina eväillä eletä eikä mennä eteenpäin. Mä en tiedä, onko mulla aika jo mennyt siinä. Niin, mä jatkaisin siitä eteenpäin sen enempää. Onko teillä rukousaiheita siellä? Siellä nousee käsiä ja Herra näkee ne. Onko joku, joka haluaa sanoa ihan ääneen rukousaiheen? Joo, rukoillaan. Rikko Andelin ja Kerttu Keinusta rukoillaan. Joo. Onko se joku sairaita? Joo. Ja täällä on sairaita ihmisiä, niin muistetaan, että täällä on tullut yksi lappu ainakin. Taiston puolesta ei lue kyllä nimeä, mutta sillä on joku silmäleikkaus ollut. Ja pyydetään, että Jeesus auttaa siinä.
Meillä on myöskin yksi tämä rukousliina. Mä en tiedä, pitäisikö me pyytää vanhemmisten veljet tähän, niin kuin on tapana, rukoilemaan sen rukousliinan puolesta. Ainakin muutamat ehkä voisi tulla. Jaakko. Kiitos Jeesus, että me saamme siunaten sinun nimessäsi tämän rukousliinan. Kiitos Jeesus, että sinä olet meidän parantajamme. Ja vaikka tämä on pieni symbolinen ele, mutta me olemme Raamatusta lukeneet, että kun laitettiin hikiliinoja ja näitä vaatekappaleita, apostolien vaatekappaleita ihmisten päälle, siinä tapahtui jumalallinen parantuminen. Kiitos Jeesus, että sinä olet Jumalan sanan mukaan sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Me kiitämme siitä, että sinä kosketat tätä henkilöä, jonka päälle tai tyynyn alle tämä rukousliina laitetaan. Kiitos, että siunaat häntä ja Herra, ilmestyt armossasi hänelle, parantajalle. Kiitos, Jeesus. No niin, vihdoinkin minä pääsin tänne. Mä oon odottanut kauaa. Ja lapset ennen kaikkea odottaa tuolla alhaalla. Mä tiedän, että siellä on kaksi arabipoikaa, joka odottaa päästä lasten kokoukseen. Ja joka sunnuntai meillä on täällä Högdalenin kirkolla. Yhtä aikaa, kun on aikuiskokous, niin sitten istutaan vähän aikaa teidän kanssa ja sitten me painetaan tuonne lasten kokoukseen. Joka sunnuntai. Myös torstaisin meillä on lasten tapahtuma täällä 10:00. Silloin on semmoinen kuin babyrytmiikka ja se on vähän pienemmille lapsille, jotka on kotona vanhempiensa kanssa. Ja kerran kuussa meillä on semmoinen tapahtuma sitten taas vähän varttuneille nuorille tuosta 12 ja ylöspäin on semmoinen kuin Youth Kitchen ja silloin kokataan vähän tuolla keittiössä ja sinne saa vaan nämä nuoret tulla. No niin, that's all for me. Bye. Varjossa kaikki valtiaan, hän löytää korkeimman suojan matkalle päällä maan. Hän löytää korkeimman suojan matkalle päällä. Paikka parhain, et kiven loukkaa jalkasi. Hän saapuu aamulla varhain, valvoo yön kanssasi. Hän saapuu aamulla varhain, valvoo kanssasi. Hän antaa käskyn enkeleille varjella aina luotuja. Hän turvan tuo heidän teille, hylkää ei milloinkaan. Hän turvan pitää sinusta huolen,
Siitä on noin 90 vuotta aikaa, kun Philadelphia-seurakunnan pastori Alan Turnberry herää keskellä yötä ja hän saa laulun sanat. Hän nousee ylös, menee pianon ääreen, kirjoittaa laulun sanat, kirjoittaa melodian ja laulaa sen laulun. Hän ajattelee, että tämä kun tuli näin yhtäkkiä, niin laulaakohan kukaan koskaan tätä laulua. Mutta tätä laulua käännettiin monelle kielelle. Ja vaikka siitä on noin 90 vuotta aikaa, kun se kirjoitettiin, yli 60 vuotta siitä, kun tämä miehen elämä päättyi, niin vielä tänä päivänä lauletaan se laulu. Ja nyt me saadaan laulaa se. Se tulee tässä seinälle. Oi, tunnetko tuon ihmeellisen nimen? Ja mä pyytäisin Kyöstiä Orvoa ja Pirjoa, jos te tuutte tänne esilaulajiksi. Ja samalla mä ilmoitan tulevat kokoukset. Torstaina meillä on päivärukouskokous kello 12. Tervetuloa sinä, joka olet vapaa. Ensi sunnuntaina, niin meillä on vaileva puhuja, seurakuntamme entinen pastori Pentti Niininen ja hänen vaimo Sirkka. Seurakuntahan täyttää tänä vuonna 70 vuotta ja sitä juhlitaan sitten pitkin vuotta ja nyt on sitten Pentti Niinisen vuoro ensi sunnuntaina. Sitten on hyvä meidän tietää, että seurakunnan vuosikokous ja normaali asiakokous on sitten 13. päivä maaliskuuta kello 16. Tämän laulun aikana kerätään sitten se uhri, josta Kyösti mainitsi, joka menee Ukrainan kärsiville ihmisille. No niin, oi tunnetko tuon ihmeellisen nimen? Oi tunnetko tuon ihmeellisen nimen? Me haluamme tänä päivänä sinulle kertoa tuosta ihmeellisestä nimestä, Jeesus-nimestä, joka pelastaa. Jos et vielä ole oppinut tuntemaan, niin ota paikalliseen seurakuntaan yhteyttä ja tutustu tähän mieheen, Jeesukseen, Kristukseen, niin tulet yllättymään. Oi tunnetko tuon ihmeellisen nimen, joka antaa autuuden ja jonka ylistystä kansat laulaa yli maan ja merien. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen arvoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Tuo nimi loistaa aamutähden lailla. Äänässä ja yössä maan, se voimon liekin sytyttää pijälleen, kun se pääsi sammumaan. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen armoa voi antaa. Vain voi pelastaa. Se lohdun nämä murheiselle antaa. Maailman suuren lahjoittaa. Sen voimasta myös myrsky hurja tauko. Ne on täyden sielu saa. Nimi yli kaikkien on Jeesus. Ei maailmassa kauniimpaa, ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Kun toiset nimet kallenneet on aivan, nimi Jeesus vielä jää, sen kauneutta
hiljaisyyden lunastetut pöylistä. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Aamen. Että ei kellekään jäänyt epäselväksi, kuka on se Pirjo Lindström, se on tässä näin. Mutta nyt Orvo laulaa sitten tässä yksin laulaa. Joo, Kyösti hakkas varmaan kitaran videosta pois, mutta niin, saatte tyytyvän nyt siihen. Jeesus eessäsi on ja kaipaan jälleen tuntea voiman sen, jonka tunsin kun ensi kertaa löysin kolkatana rakkauden. Kaikki syntini on annoit uuden hengen ja mielen sain. Käsi varsin niin vahvoin kannoi, olit voimani matkalla. Vuodet vietineet on myös rakkauden hehku pois. Oma voimani voimaks vaihtui, näin en käytössä olla voi. Pyydän anteeksi antamusta veren ansion luottaa. Vuorossa Timo Hakkarainen. Ole hyvä. Mutta ennen kuin sinä pääset puhumaan, niin mä ajattelin esittää sulle muutaman kysymyksen. Muutama viikko sitten meidän nuorin poika keskusteli oman poikansa kanssa, joka on 7-vuotias, käy ensimmäistä vuotta koulua. Ja hän oli sanonut hänelle, että nyt sulla kohta joululoma päättyy. Ja sitten alkaa koulu. Joka aamu pitää mennä kouluun. Ja kun hän tämän kuuli, hän oli pikkasen ryhdistäytynyt ja sanonut, että minä haluan päästä eläkkeelle. En tiedä, oliko hän mummun ja ukin elämästä sitten saanut niin myönteisen kuvan, mutta tämä oli 7-vuotiaan kommentti. Sinä, Timo, vaikka ei päältäpäin näytä, mutta
kalenteri kertoo, että olet eläkkeellä. Eli onko mukavempi olla eläkkeellä kuin työelämässä? Mä haluaisin antaa tämän sellaisen poliitikon vastauksen. Eli mä sanoisin, että on yhtä mukavaa. Nimittäin siellä Saarnan kirjassa sanotaan tällä tavalla, että aika on syntyä ja mikä sitten on aika? Aika on kuolla. Ja siihen väliin mahtuu sitten tämä koko meidän elämä. Ja elämä voi koostua sekä työelämästä että eläkeläisen elämästä. Ja mä sanoisin näin, että molemmat on niitä, jotka Jumala on tarkoittanut. Me saadaan tehdä työtä, meidän tulee tehdä työtä. Ja sitten tulee myös se aika, jolloin me saadaan levätä. Ja molemmat on yhtä siunattuja, ne on Jumalan siunaamia aikajaksoja. Että kyllä mä sanoisin näin, että kyllä mä osasin nauttia työelämästä, mutta ei tämä kovin hassumpaa ottaa eläkeläisenkään elämää. No niin, olen samaa mieltä. Raamatussa sanotaan näin, vanhusten kruununa ovat lasten lapset. Muutama vuosi sitten eräs hyvä ystävä sanoi mulle näin, oli paljon mukavempi tulla ukiksi kuin isäksi. Sinä otti mua sekä isä että ukki. Oliko mukavempi tulla ukiksi kuin isäksi? No, tämä on vähän samantyyppinen kysymys nyt, ja mitäs poliitikon vastausta mä tähän keksisin? Kyllä mä sanoisin näin, että molemmat on hienoja kokemuksia. Mä muistan varsinkin sen, kun meidän esikoinen syntyi. Mä tein silloin vielä muistiinpanoja silloin siitä. Kaikki ne tuntemukset, mitkä silloin isänä ensimmäinen lapsi syntyy, niin on mielenkiintoista mennä takaisinpäin sinne ja katsoa, mitä mä oon silloin kirjoittanut. Niin kyllä mä oon tullut siihen tulokseen, että mä olin aika ylpeä silloin, kun mä tulin isäksi. Mutta yhtä lailla voisi sanoa näin, että kun lastenlapsia on nyt, meillä on niitä 5, niin on se jotenkin kivaa, kun saa pöydän alla ryömiä ollenkaan ajattelematta sitä, että veli Hakkarainen, arvokas pastori tai jotain tällaista, saa olla ihan oma itsensä. Niin kyllä sekin on hienoa. Että kyllä mä sanoisin näin, että taas molemmat on tosi upeita kokemuksia. Sitten viimeinen kysymys. Tänä päivänä kun seuraa ihmisiä, niin saa sellaisen kuvan, että Raamattu, Jumala, hengelliset asiat, ei ne kiinnosta. Tärkeämpi on raha, asema, mökit, talot, asunnot, autot. Sä oot, Timo, vuosikymmeniä joutunut keskustelemaan ihmisten kanssa hengellisistä asioista. Mikä kuva sinulla on tämän päivän ihmisestä? Onko se näin, että se ei ole kiinnostunut ylipäänsä näistä hengellisistä asioista, vai onko se sillä tavalla, kun se kahden kesken juttelee, ei sukulaiset, ei naapurit, ei työtoverit, ei kukaan kuule, mitä se sanoo, niin silloin se uskaltaa sanoa, kyllä mua kiinnostaa nämä asiat. Mikä kuva sulla on ihmisestä 2000-luvulla? No ihan tällä menneellä viikolla Sirpa, te tunnette kuka on Sirpa, mutta netin välityksellä seuraavat, ette välttämättä tiedä, niin hän on siis mun vaimoni, niin hän kertoi, että siellä koulussa oli hänen kollegansa, joka nyt joutuu leikkaukseen, vatsaleikkaukseen. Niin Sirpa siinä sitten sanoi hänelle, että nyt täytyy pitää peukkuja sitten, että kaikki menee hyvin. Niin tämä naisen vastaus on nyt vastaus sun kysymykseesi. Ja hän sanoi, että nyt ei riitä peukkujen nostaminen, nyt pitää rukoilla. Eikä hän ollut mitään, millään tavalla, ei ainakaan tunnustava kristitty. Mutta kun hätä tulee ihmiselle, niin kummasti löytyy sieltä jostain sydämen syövereistä, löytyy kuitenkin se kaipaus. Nyt ei riitä peukut, nyt tarvitaan rukousta. Kiitoksia, ole hyvä. Kiitoksia. Tekisi mieli sanoa moniakin asioita tässä, kun mä tulin tänne melko varhaisessa vaiheessa tänne ennen kokousta. Ja niin monia muistoja tulee silleen mieleen. Ja vaikka mä oon silloin tällöin täällä käynyt, niin onhan tämä mulle nyt tässä sen eläkkeelle siirtymisen jälkeen. Tämä on mun ensimmäinen puheeni täällä. Ja tietyllä tavalla voisi sanoa, että itsekin tulee sellainen tunne, että mitenhän tässä selviytyy ylipäätänsä, nimittäin se on 1,5 vuotta aikaa siitä.
Vähän on semmoinen, kuitenkin pitäisi olla iloinen mieli, mä saan tavata teitä, koska niitä muistoja tulee niin paljon sieltä. Mutta samalla mun täytyy tunnustaa, että on aika lailla semmoinen surullinen mieli. Ja ymmärrätte, että nyt on kyse siitä, mitä on tapahtunut Ukrainassa. Että se jättää semmoiset jäljet, että ei sitä niin vaan kariseta pois sitä. Mä voin ihan sanoa suoraan, että vähän huonosti nukkunut öitäni viimeisten vuorokausien aikana, ja mä oon kuullut, että niin muutkin on kokeneet ihan samaa. Mä voin sanoa, että omassakin elämässäni tämä rukous on jotenkin ihan uudella tavalla niin herännyt minunkin sydämessä. Ja sitten kun seuraa, mitä tapahtuu ympäri maailmaa, kuinka miljoonia ihmisiä rukoilee tällä hetkellä Ukrainan puolesta, niin ja sitten nähdään, toisaalta nähdään ne kaikki hirvittävät asiat, mitä siellä tapahtuu tällä hetkellä, niin siinä on semmoinen, mä sanoisin sitä melkein semmoinen rukoustaakka, joka painaa hartioita ja painaa mieltä. Niin siinä mielessä tämä tänne tulo tänä päivänä on hiukan vaikea, mutta mä oon rukoillut sitä, että voisin kuitenkin sanoa sen, minkä mä nyt olen mieleeni saanut tätä tilaisuutta varten, ja voisin sen tehdä ymmärrettävällä tavalla. Mutta ennen kuin mä menen tähän mun tekstiini, niin mä haluaisin tuoda terveiset tuolta ukrainalaisten ystävien kokouksesta, mihinkä Kyösti Bolström täällä jo viittasi. Niin meidän hyvä veljemme Mika Lallukka oli hän, joka soitti minulle tässä 3 päivää sitten ja kysyi, että jos mä voisin tulla mukaan siihen tilaisuuteen, koska silloin aikoinaan, kun vielä työssä täällä olin, niin silloin me toivotimme heidät tervetulleeksi sinne Vestbergiaan. Ja mä sanoin, että kyllä mä voin tulla sinne. Ja nyt sitten Mika sanoi, että vie tämmöiset terveiset tähän kokoukseen, että Motovilivkassa, se joka on se meidän ystävyysseurakuntamme, niin siellä on toistaiseksi kaikki hyvin. Mutta nyt ihan viime yönä, niin 10 kilometrin päässä, niin syttyi sellainen öljyvarasto palamaan, joka olisi ollut vaaratekijänä, jos tuuli olisi ollut sen suuntainen, että se olisi kääntänyt ne myrkylliset kaasut, mitkä sieltä tuli, niin sitä seurakunnan asuinpaikkaa kohden, mutta näin ei kuitenkaan käynyt, vaan kaikki on siellä ihan niin kuin pitääkin. Niin se on tämmöinen kiitosaihe, koska Motovilivkan seurakunta on kuitenkin Finska Filadelfian ystävyysseurakunta, että tämä on sekä kiitosaihe että myös jatkuva rukousaihe. Sitten semmoinen tämän kaiken karmeuden keskellä, niin minun täytyy tämäkin sanoa siitä kokouksesta terveisinä. Niin tämä veli Vasili, joka on sen ryhmän johtaja, niin hän kertoi siinä sitten tämmöisen, että kun siellä nyt näissä metroasemien maan uumenissa on tuhansittain ihmisiä, niin eilisen päivän aikana syntyi siellä yhden metroaseman uumenissa 3 vauvaa tämän pahan maailmanajan keskellä. Et voiko näin ulkonaisesti ajatellen olla vaikeampaa aikaa, mihinkä syntyy, ja vaikeammissa olosuhteissa olevaa syntymistä. Mutta jotenkin siinä tuli sellainen tunne kuitenkin, että elämä voittaa. Kaikesta huolimatta elämä voittaa. Ja mulle tuli ainakin semmoinen mieleen, että näiden 3 vauvan puolesta nyt rukoillaan näiden vauvojen puolesta, että jotain sellaista ihmeellistä Jumalan varjelevaa kättä nämä pienet ihmistaimet voisi kokea. Että ottakaa tekin ihan tämä tämmöisenä rukousaiheena täällä. No mulla ei ole aikaa pidemmälti tässä nyt niin ottaa näitä muita asioita, että mä siirryn heti tähän mun tekstiini. Ja tämä teksti on sellainen asia, joka on tullut mulle tässä, kun on ollut aikaa rukoilla ja olla Raamatun äärellä,
niin mä olen lukenut aika paljon näitä pikkuprofeettoja, joka on ollut vähän semmoinen ohitettu Raamatun osa minun elämässäni. Et silloin kun on tämän kaiken touhun ja tohinan keskellä, niin silloin ei jostakin syystä aina sillä tavalla pääse syventymään Raamattuun kuin ehkä haluaisi. Ja nyt mä olen lukenut sitä ja sieltä on tämä mun varsinainen tämä alkutekstini tähän puheeseeni. Mutta sen verran mä vielä nyt palaan kuitenkin tähän näihin poliittisiin tapahtumiin, että koska mä oon huomannut, että jonkun verran tämä on synnyttänyt myös pelkoa. Nyt puhutaan siitä, no mitä käy Suomelle ja mitä käy Ruotsille. Ja uskovienkin parissa on aavistuksen verran aistittavissa pelkoa, kuinka tässä käy. Niin mä haluaisin kuitenkin sanoa sen, että ei me voida tietenkään niin kuin olla välinpitämättömiä, ajatella, että no kyllä tämä kaikki tästä järjestyy, kyllä se koskettaa meitä. Mutta samalla kuitenkin haluaisin sanoa sen, että näitä tällaisia tämän herra Vladimirin tapaisia hallitsijoita on ollut kautta historian. Ja se, mikä on ollut hyvin yhteneväistä näiden kaikkien kohdalla, on ollut se, että aikansa ne hilluu ja sitten ne kaatuu. Tämä on hyvä meidän muistaa myös, että vaikka koskaan me ei tiedetä tulevaisuudessa niin tarkkaan sanoa, miten tulee käymään ja muuta, mutta ei sen tähden, miten hän siellä uhittelee ja puhuu, ei sen tähden meidän tule ruveta pelkäämään, koska samalla tämä on kuitenkin vaikuttanut sillä tavalla, että me on päästy lähemmäksi Jumalaa, ja tämä on se myönteinen asia tässä kaikessa. Että säilytään pikemminkin tämä, että nyt voi olla semmoisia tunteita, että mitä hän tapahtuu vuoden kuluttua ja mitä siitä eteenpäin, niin mieluummin niin, että nyt me päästään siihen suuntaan, mihin Jumala haluaa meidän tulevan, myös uskovina, koska kyllä on aina sellaisia herätyskelloja nämä tapahtumat, kun tämmöistä tapahtuu. No niin, se siitä. Tämä mun tekstini on siis täältä Hosean kirjasta 11. luku, ja sieltä mä luen jakeen 9. Ja Hosea profeetta, se löytyy sieltä heti Danielin jälkeen. Ja täällä sanotaan tällä tavalla: en laske valloilleen vihani hehkua, en enää hävitä Efraimia, sillä minä olen Jumala enkä ihminen. Minä olen pyhä sinun keskelläsi, en tule vihan vimmassa. Ja tämä mun pääajatukseni tähän kokoukseen on tämä, toivon, että se jää meidän kaikkien mieliin, tämä otsikkona: minä olen Jumala, enkä ihminen. En tiedä, millainen kuva sinulla on Jumalasta, tai silloin kun aloit kuulla Jumalasta, niin mitenkä sinä ymmärsit Jumalan suuruuden ja pyhyyden, mutta aika monella on tällaisia kokemuksia kuitenkin siitä, että vähän saa olla varpaisillaan Jumalan kanssa, että jos tulee tehtyä jotakin semmoista, mikä ei ole oikein, niin sieltä sitten, jos ei se nyt se kuuma kivi sieltä tipu meidän niskaan, niin Jumala kuitenkin sieltä katselee meitä ja vähän ollaan pelokkaan oloisia, että ei tästä hyvää nyt seuraa. Ja mä sanoisin näin, että tämänkaltaiset kuvat, niin meidän täytyy katsoa, löytyykö tukea tällaisille ajatuksille Raamatusta. Sillä vaikka me uskovina haluamme sanoa, että me rakastamme Herraa, me rakastamme Raamattua, rakastamme rukousta, rakastamme seurakuntaa, ja nämä on meille tärkeitä asioita, niin kyllä mulla on ainakin semmoinen tunne, että me loppujen lopuksi aika huonosti tunnemme meidän Herraamme. Ja se on hyvä sanoa tässä nyt, kun en ole enää virassakaan, niin vähän voi seurata kauempaa ja katsoa näitä asioita, niin kyllä mä sanoisin näin, että ei me liian hyvin tunneta meidän Jumalaamme. Ja minusta tämänkaltainen Raamatun ja on hyvä muistutus meille, kun hän sanoo siellä Israelin kansalle, että minä olen Jumala, enkä ihminen, niin mitä hän todellakin tarkoittaa nyt sitten tällä? Ja tämän asian ympärillä tulee ottamaan muutamia kohtia esille, jotka ehkä voivat olla jopa väärin käsityksiä meidän elämässämme, mitenkä me näemme Jumalan.
Tämä antaa meidän ymmärtää, että jotain oli kansan elämässä sellaisia asioita, joihinka Jumala ei kuitenkaan yhtynyt. Tämä samainen 11. luku, se kertoo siitä, kuinka Jumala kutsui Israelin kansan Egyptistä. Egyptistä minä kutsuin poikani. Ja sitten siinä sanotaan tällä tavalla, että hän kantoi häntä käsivarsillaan. Ja sitten hän opetti Israelin kävelemään. Ja sitten vielä neljäs kohta, hän lähetti heille tämän tästä profeettoja, joiden tehtävänä oli pitää Israel oikeassa kurssissa. Mutta tulokset olivat laihat. Niin sitten Jumala kysyykin siellä sitten samaisen Hosean kirjan 6. luvussa ja jakeessa 4, että mitä minun on tehtävä sinulle, Efraim? Mitä minun on tehtävä sinulle? Hän on kaikkensa yrittänyt. Niin mitä minä nyt sitten voin tehdä sinulle, Juuda, kun teidän rakkautenne on kuin aamun pilvi, kuin varhain haihtuva kaste? Mitä Jumalan pitäisi tehdä meille silloin, kun hän odottaa meiltä, odottaa ehkä hedelmää, odottaa ehkä jotain sellaista, joka voisi miellyttää häntä, ja sitä ei vaan tule näkyviin. Mitä hänen pitäisi tehdä? Ja tämä on se kysymys, johon minä uskon, että myös uskovien keskuudessa voi olla vääränlaista tulkintaa, mitä hänen tulisi tehdä tai mikä se asetelma on meillä Jumalan edessä. Ja myös sinulla, ystäväni, joka nyt seuraa tätä lähetystä sieltä tietokonepäätteeltäsi tai puhelimesta, niin koitan parhaani mukaan tuoda nyt sen oikean jumalkuvan sinun eteesi tänä päivänä. Mitä hän todella odottaa ja mitä hän vastaa itse tähän kysymykseen, mitä minun pitäisi sinulle tehdä. Ja siinä on sellainen vähän vielä se yksi sana, joka sieltä puuttuu, joka on tavallaan rivien välistä, mitä minä vielä voisin sinulle tehdä. Jumala joutuu antamaan aika musertavan arvosanan kansansa kuuliaisuudesta. Edelleen liikun tässä Hosean profeetan kirjassa luvussa 11. Minun kansalleni on taipumus kääntyä minusta pois. Voi hyvänä aika. Kun sitä kutsutaan korkeutta kohti, ei yksikään heistä ylenny Herran puoleen. Ja Jeremian kautta, joka on myös niitä merkittäviä profeettoja, Jumala paljastaa karvaan tosiasian Israelin ja Juudan motiiveista palvella Jumalaa. Juuda ei palannut minun luokseni koko sydämestään, vaan teeskennellen, sanoo Herra. Et parannusta näyttää olevan monenlaista, jopa teeskenneltyä parannusta. Ja jos tätä oli Israelin kansan keskuudessa, niin vieläköhän sitä voisi löytyä tänä päivänä vuonna 2022? Minä nyt tein näitä kysymyksiä. Vastatkaa te. Kauno teki äsken niitä minulle. Mutta se keskeinen kysymys on siis niin, mitä minun on tehtävä sinulle? Mitä sinä tekisit vastaavanlaisessa tilanteessa? Jos sinä olisit työnantaja ja sinulla on työntekijä, jonka olet kouluttanut, olet antanut kaiken mahdollisen avun hänelle, että hän selviytyisi niistä tehtävistään, olet sopinut palkkasopimuksista, mitä kaikkea hän saa itselleen sinä sitten silloin, mitkä on ne edut, mitkä on ne odotukset, ja sinä huomaat, että jo ensimmäisen päivän jälkeen tämä henkilö vähät välittää siitä, miten firmalla menee. Silloin kun sinä pomona olet paikan päällä, silloin kaikki tuntuu olevan hyvin, siellä mielistellään ja kiitellään, niin kaikki tuntuu hyvältä. Ja kun sinä selkäsi käännät tälle uudelle työntekijälle, niin huomaat, että se on ihan kuin vettä hanhen selkään. Mitä sinä tekisit silloin? Minä
uskoisin, että tällaisen työntekijän päivät on luettu jo melko varhaisessa vaiheessa. Nimittäin, koska me olemme ihmisiä, niin meillä on tietty tapa, me odotamme silloin myös tuloksia. Ja jos ei tuloksia tule, niin me reagoimme automaattisesti tietyllä tavalla. Ja se voi johtaa siihen, että tulos tai ulos. Eikö tämä ole meille aika tunnusomaista ihmisinä? Näin me toimimme. Me olemme ihmisiä ja me toimimme tällä tavoin. Mutta mitä tekee Jumala? Hän kysyy, mitä minä tekisin sinulle? Ja nyt hän antaa sitten vastauksen 11. luvussa ja jakeessa 8. Pyhä Jumala, hän sanoo näin tälle Efraimille, joka ei halunnut lähteä siihen suuntaan, mihinkä Jumala oli tarkoittanut tien. Niin hän sanoo, kuinka voisin hylätä sinut, Efraim, jättää sinut alttiiksi, Israel? Kuinka hylkäisin sinut niin kuin Adman, tekisin sinulle niin kuin Seboimille? Minun sydämeni heltyy, minun säälini herää. Minusta tuo vastaus on jonkun verran yllätyksellinen. Jumala näkee tuon niskoittelevan, koko ajan Jumalan luota pois lähtevän Efraimin, jolla tarkoitetaan siis Israelin näitä pohjoisia sukukuntia, joka joutui sitten kärsimään Assyrian pakkosiirtolaisuudessa ja Juuda sitten muutamaa aikaa myöhemmin. Koko ajan oli Efraimin tahto pyrkiä poispäin Jumalasta, niin Jumala sanoikin sitten vastaukseksi, kuinka minä voisin hylätä sinut, Efraim. Minun säälini, minun sydämeni herää. On ero ihmisen ja Jumalan välillä. Se on iso ero. Parhaimmillaankin meidän rakkautemme, se on kuin hetken kestävä aamuusva, niin kuin täällä sanottiinkin. Mutta Jumala, vaikka hän vuosikymmeniä, vuosisatoja oli seurannut Israelin elämää, niin edelleenkin hänen sydämen rehellinen vastauksensa oli se, kuinka minä voisin jättää sinut. Ja nyt mä haluan sanoa sekä täällä oleville ystäville, että siellä tietokoneen päätteen äärellä. Älä koskaan sano Jumalasta, että hän on julma, hän on rankaiseva, hän on ankara, jota meidän tulee pelätä, vaan tiedä, hänen kuvansa rakentuu Raamatun sivuilta. Se nousee meidän eteemme ja se tulee selvänä ja kirkkaana. Hänen sydämensä tuntee sääliä sinuakin kohtaan, joka olet saattanut eksyä niille harhapoluille, missä tänään kuljet. Tiedä se, että se Jumala, joka valvoo sinun askeleitasi tänä päivänä, hänen sydämensä heltyy, hänen säälinsä herää sinun hyväksesi. Että kun me puhumme Jumalasta, niin rakkaat ystävät, puhutaan oikein sanoin. Tällainen on rakastava Jumala. Mä haluan ottaa toisen kohdan, ja se löytyy täältä myös samasta Raamatusta, jossa tuodaan esille tätä Jumalan ainutlaatuisuutta. Jesaja profeetan kirjassa 49, jakeet 14 ja 15. Siellä sanotaan näin, Herra on minut hylännyt. Herra on minut unohtanut. Unohtaako nainen rintalapsensa, niin ettei hän armahda
kohtuunsa poikaa. Ja vaikka unohtaisikin, en minä sinua unohda. Se toinen kohta, jonka haluan tuoda esille, on se, että Jumala ei unohda. Minä kun olen aikaisemmin tätä Raamatun kohtaa lukenut, niin olen silmien edessä nähnyt sen äidin ja tuon pienen vauvan hänen sylissään. Mutta nyt minä, kun olen ollut tämän sanan äärellä, niin mä näenkin siinä, ei enää vauvaa, vaan näen siinä aikuisen ihmisen. Nuorukaisen tai aikuisen ihmisen, joka on eksynyt väärille poluille. Ja silloin tuo äidin rooli tuleekin aivan uuteen valoon. Äiti, joka piti häntä sylissään ne ensimmäiset kuukaudet ja vuodet. Tuo äiti, kun näkee nyt lapsensa 20-vuotiaana tai jopa 30-vuotiaana, joka on saattanut joutua rikollispoluille, on saattanut joutua sellaiseen joukkoon mukaan, jossa saa pelätä henkensä edestä, miten siellä käy. Mitä tuo äiti ajattelee sinä päivänä? Ja yhtäkkiä minä vain näen silmien edessä tämän Jumalan sanan tämän pohjalta, että unohtaako äiti tuon pienen rintalapsensa, jollaisena hän piti häntä silloin vuosikymmeniä sitten? Unohtaako hän nyt sitten tuon lapsensa sen tähden, että tuo aikuinen poika elää sellaista elämää, joka ei tuo onnea, ei sen enempää hänelle kuin myöskään hänen äidilleen? Ja minun vastaukseni on se, että useimmissa tapauksissa se on äidin poika vielä silloinkin, kun hän kulkee väärillä teillä. Nimittäin äidin rakkaus on kyllä jotain sellaista sanoin kuvaamattoman kaunista ja syvää. Sieltä löytyy, en tiedä mistä se löytyy, mutta se tulee kuitenkin sieltä. Se voi tulla vaikka kyynelien muodossa, mutta se on se rakkaus, joka sieltä tulee esiin. Ei hän voi sanoa, että nyt on poikki suhde tähän minun poikaani. Kyllä näinkin voi tapahtua, mutta mä sanoisin näin, että se äidin rakkaus useimmiten toimii todellisena myös silloin, jolloinka ei enää välttämättä siihen inhimillisesti katsoen olisi edes aihettakaan. Mutta eihän voi unohtaa. Nyt Jumala sanoo, mutta vaikka unohtaisikin, niin minä en unohda sinua. Ja tämä on nyt tärkeä asia, joka meidän eteemme tuodaan tässä tänä päivänä. Siis Jumala ei ole sellainen, joka sanoo, että kerrasta poikki. Jos ei tämä onnistu, niin sitten tuosta sivuun ja seuraava tilalle. Jumala ei ole sellainen. Meidän kuvamme Jumalasta täytyy olla sen mukainen, kuin Raamattu sen meille tuo myös. Ja ollaan tässäkin tarkkoja, että me näemme, mikä on meidän todellinen Jumalamme. Jumala, nimittäin hänestä kerrotaan niin monellakin eri tavalla, mutta mä siteraan muutamia tällaisia kohtia. Paavali, kun oli Areopaagilla, se on siellä Ateenan torilla, jossa kaikki keskustelivat ja kaikki filosofit ja muut kokoontuvat sinne, niin hän sanoi siellä tällä tavalla, noita tietämättömyyden aikoja Jumala on kärsinyt. Mitä se tarkoittaa? Hän on vuosikausia nähnyt tätä kaikkea. Hän on kärsinyt niitä, mutta hän ei ole puuttunut asioiden kulkuun vielä. Eli hänen säälinsä, se että hän näkee, että siellä toimitaan väärin, se ei kuitenkaan vielä poista sitä, etteikö hän olisi kiinnostunut niistä Ateenan ihmisistä. Ja niin kuin Paavali sitten selvästi toikin tämän esille siellä, ja jopa tuon puheen jälkeen sitten ihmisiä tuli uskoon. Toisessa kohdassa sanotaan näin Jumala, että hän on pitkämielinen ja suuri armossa. Ja roomalaiskirjassa halveksitko hänen hyvyytensä ja kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä ja huomaa runsautta. Jumalalla on paljon runsaasti kärsivällisyyttä ja pitkämielisyyttä. Hän ei unohda. Vaikka sinun polkusi olisi vieneet kuinka kauas tahansa Jumalasta, niin tiedä se,
että Jumala ei ole vielä sulkenut silmiään sinulta, vaan hän seuraa sinun askeleitasi sen tähden, koska hän on kärsivällinen Jumala, hän on pitkämielinen Jumala. Hän antaa sinulle aikaa, ja se aika voi olla sinun kohdallasi tänä päivänä. Ja mä voin nyt sanoa suoraan, että kun mä olin tätä puhetta valmistellut, niin mä jotenkin näen silmieni edessä. Mä en sitä nähnyt silleen selvästi, enkä mä tiedä koskeeko se tätä salia täällä, mutta siellä on joku kuuntelemassa tänä päivänä, joka tarvitsee tämän muistutuksen. Jumala ei unohda sinua. Ei unohda sinua. Tällainen Jumala meillä nimittäin on. Seuraavan kohdan otan vielä, tiedän, että aika rientää tässä mäin, mutta mä otan vielä pari kohtaa tässä esille. Jumala on valmis näkemään vaivaa sinun tähtesi. Jeremia profeetan kirjassa luvussa 14 ja 11 sanotaan näin. Herra sanoi minulle, älä rukoile tämän kansan puolesta sen parhaaksi. Ja sitten seuraavassa luvussa 15 ja jae 1. Vaikka Mooses ja Samuel seisoisivat minun edessäni, ei sieluni taipuisi tämän kansan puoleen. Nyt vaikka näistä esimerkkeistä me voimme saada sellaisen kuvan, että ahaa, okei, siis esirukous, rukous ei kannata. Nyt ei tule rukoilla, Jumalakin panee topin rukouksella. Nyt on niin vakavasta asiasta kyse. Niin mä haluaisin nyt kuitenkin nostaa esille sen seikan, mikä tässä tuodaan niin kauniisti esille. Siis on ilmeisesti ollut menneinä aikoina sellaisia henkilöitä, jotka on rukoilleet. He on olleet esirukoilijoita. Ja kaksi henkilöä mainitaan nimeltä, Mooses ja Samuel. Ja nämä on sikäli mielenkiintoisia henkilöitä, että Jumala näkee tarpeellisesti nostaa heidät sieltä esiin. Esirukous on meille, sanotaan, Jumalan lapsille uskoville tuttu käsite. En tiedä, missä määrin se on tuttu sitten aina kaikille, jotka vielä ole tunnustavia kristittyjä, mutta nyt esirukous on jotain sellaista, jota Jumala on käyttänyt kautta aikain. Ja kun hän on nyt sitten tässä tilanteessa tullut siihen tulokseen, että nyt ei rukousta enää tarvitakaan, niin mä haluaisin kuitenkin ottaa tämän seikan esille, joka ei nyt ole se pääpointti siinä, mutta joka tavallaan kuitenkin on mun pääpointtini. Ja se on se, että on olemassa siis esirukoilijoita, jotka on merkineet paljon. Ja nyt onkin nämä kaksi henkilöä, Mooses ja Samuel. Samuel sanoi kerran näin, pois se minusta, että tekisin syntiä Herraa vastaan ja lakkaisin rukoilemasta teidän puolestanne. Olen minäkin jonkun verran yrittänyt rukoilla ihmisen puolesta, mutta mä en ole ikänä ajatellut sitä tästä puolesta katsottuna, että se voi tulla niin tärkeäksi, että jos minä en rukoile, niin se tulee minulle synniksi. Mutta Samuel oli niin antautunut tähän esirukoilijan tehtävään, että hän oli kanttia sanoa, pois se minusta, että minä en olisi valmis rukoilemaan teidän puolestanne siinä tilanteessa, missä Israelin kansa silloin oli. Mitä haluan sanoa tällä? Vaikka mä tulen kyllä tuohonkin kohtaan sitten, että on olemassa vielä jotain muutakin kuin esirukous, joka Jumalalle on tärkeä, mutta mä nyt vielä jään hetkeksi tähän kohtaan, jossa puhutaan tästä esirukouksen tärkeydestä. Nimittäin se on kiistaton asia. Jumala on aina käyttänyt esirukoilijoita ja Jumala tulee käyttämään niitä tänä päivänä. Hän tälläkin hetkellä käyttää heitä ja tulee käyttämään niin kauan kuin armon aikaa on. Niin tärkeä asia on nimittäin esirukous. Ja nyt mä teen sinun ja minun kohdallani ihan tämmöisen Gallup-kyselyn, jonka teidän ei tarvitse vastata, mutta jääköön se kuitenkin kysymyksenä soimaan teidän mielissänne. Missä sinä olisit tänä päivänä ilman esirukousta rukoilevia ihmisiä? Minä tulin uskoon 14-vuotiaana uskovaisessa perheessä. Me ei ole koskaan puhuttu siitä isän ja äidin kanssa, nyt on molemmat on Herran luona. Missä määrin he rukoili meidän lastemme puolesta, mutta kyllä minä sen tiedän, että he rukoilivat meidän lastemme puolesta.
Mutta sitten voi olla muitakin ihmisiä, jotka yhtä lailla rukoilivat sen Timon puolesta ja Ilkan puolesta ja Ahdin puolesta ja niiden muiden lasten puolesta. Niitä henkilöitä, jotka vain saivat sydämelleen rukoilla nuorten ihmisten puolesta. Ja minä olen jotenkin niin varma siitä, että ellei minun puolesta olisi rukoiltu silloin, niin minä en seisoisi teidän edessäni tällä tänä päivänä. Mutta kun oli niitä, heidän nimensä eivät olleet Mooses, ei Samuel, mutta heillä oli muita nimiä, mutta he palvelivat tässä esirukouksen tehtävässä sillä tavoin, sillä Jumalan mielenlaadulla, että me emme halua päästää näitä ihmisiä ennen kuin Jumala pääsee ilmestymään heidän kohdallaan. Ja he löytävät tuon Jumalan rakkauden. Tätä Jumala tekee vielä tänäkin päivänä, rakkaat ystävät. Hän on se Jumala, joka ei ole ihminen, vaan hän loppuun saakka haluaa rakastaa. Osoittaa rakkauttaan, ja siinä hän käyttää työvälineenä esirukouksia. Että minä haluaisin rohkaista sinua, kun olet täällä tänä päivänä, ehkä sinä siellä, kun olet siellä netin äärellä, sinun rukouksiasi tarvitaan. Niiden avulla Jumala vielä tänäkin päivänä vie työtänsä eteenpäin. Niiden avulla Jumala vielä tänäkin päivänä tulee oikeassa kuvassa esiin, että hän ei ole kuin ihminen, joka työntää syrjään, vaan hän jatkaa rukousta. Hän käyttää siinä sinua ja minua. Ja se viimeinen kohta, jonka otan vielä esiin, on se, joka löytyy sekin Jesajan kirjassa 48, 9 ja 11. Se on vähän samansuuntainen ajatus kuin tuolla Ullella oli tuossa aloituspuheenvuorossaan. 48 ja 9 ja 11. Täällä sanotaan tällä tavalla. Oman nimeni tähden minä olen pitkämielinen. Ylistykseni tähden minä hillitsen vihani, etten sinua tuhoaisi. Itseni tähden. Minä sen teen. Itseni tähden minä sen teen. Se, että Jumala tuossa tilanteessa jo sanoi profeetta Jeremialle, että älkää enää rukoilko, ei vielä tarkoittanut sitä, että Jumala olisi pannut pisteen sen asian kohdalle. Mutta jostakin syystä hän näki tarpeelliseksi tuoda tämän esille tuossa valossa, että nyt tarvittiin vielä jotain muuta tämän kansan kääntymiseksi. Ja minusta tuntuu, että tämä on se äärimmäinen Jumalan rakkauden osoitus, jolla hän lähestyy tänäkin päivänä kaikkia meitä. Myös sitä henkilöä, jonka vaimoni siellä koulussa tapasi. Nyt ei tarvita peukkuja, nyt tarvitaan rukousta. Ja tämä asia on se, että Jumala tekee sen itsensä tähden. Mikä on Jumalan nimi? Hän on rakkaus. Hän on rakkaus, se on hänen nimensä. Ja tällä rakkaudella hän haluaa lähestyä sitäkin, joka kiroaa Jumalaa tänä päivänä, joka vähät välittää Jumalasta tänä päivänä, joka on, voi uhota mitä julmimmalla tavalla, niin siitä huolimatta Jumalan nimi hänenkin kohdallaan on rakkaus. Ja hän tekee sen oman itsensä tähden. Hän ei ole mitään muuta syytä, kun hän haluaa, että sinä, kun olet hänen luomansa, ainutlaatuinen työn osoitus täällä maan päällä, hän haluaa sinunkin rakentaa henkilökohtaisen suhteen. Kuvittelen, kun Jeesus, kun lähti sinne gerasalaisten alueelle, hän meni sinne Genesaretin järven toiselle puolelle. Ja mikä suuri työmaa siellä oli hänen edessään. Siellä oli yksi mies, joka oli riivaajien vallassa ollut pitkän aikaa. Mitään ei voitu tehdä hänen hyväkseen enää. Yritettiin kahlita kaiken maailman kahleilla, mutta hän kaikki ne särki. Jeesus lähti sinne. Ja hän vapautti tuon miehen ihmeellisellä tavalla. Niin mitä haluan sanoa on se, että Jumala on valmis yhdenkin ihmisen tähden lähtemään liikkeelle. Yhdenkin ihmisen tähden ja näkemään vaivaa. Jeesus teki sen ja mies hetkeä myöhemmin on pukeutuneena,
kuin mikä tahansa terve ihminen siellä. Ihmiset ihmettelevät, jopa pelkäävät, jopa ajovat Jeesuksen pois sieltä heidän alueeltaan. Tämä oli liikaa heille. Voi olla näin vielä tänäkin päivänä, että mekin olemme joidenkin ihmisten kohdalla tulleet siihen tulokseen, että tästä ei tule mitään. Voit ajatella siellä, joka seuraat netin välityksellä tätä tilaisuutta, että tästä ei voi tulla enää mitään. Ja minä haluan sanoa sinulle, että se on valetta. Siitä voi tulla sen tähden, kun Jumala itsensä tähden tekee tämän työn. Hänen nimensä on rakkaus ja hän lähestyy sinua tälläkin hetkellä tämän rakkauden voimalla. Hänen sydämensä heltyy. Hänen säälinsä herää. Tällainen on se Jumala, jota me saamme palvella tänäkin päivänä. Ja nyt kun me käymme rukoukseen, niin minä haluan, että jokainen meistä omalla kohdallaan vielä miettii sitä, mitenkä tuo Jumalkuva on rakentunut sinun sielun maailmaasi hänestä, joka on rakkaus. Voi olla, että meillä itse kullakin on aihetta vielä hiukan tarkemmin katsoa, miten paljon hän oli valmis rakastamaan. Miten paljon hän oli valmis antamaan sinun ja minun tähteni. Ja sinä ystäväni siellä netin ääressä, minä haluan sinullekin sanoa, älä koskaan usko niitä valheita, joilla sielun vihollinen haluaa sinua pettää, että kaikki toivo olisi jo mennyt. Näin ei ole. Niin kauan kuin Jumala sanoo, katso nyt on pelastuksen päivä, nyt on vapautuksen päivä, niin sinä voit kokea tuon ihmeellisen muutoksen, että uskomalla Jeesukseen Kristukseen sinä pelastut. Ja nyt me rukoilemme. Kaikki valtias pyhä Jumala, me tiedämme, että sinä olet niin paljon enemmän kuin mitä me osaamme näillä savihuulilla sanoja muodostaa. Sinä olet enemmän kuin mitä me kauneimmallakaan verbaalisella puhetaidolla osaamme kuvata. Mutta Herra, tämänkin vajavaisen esitystavan jälkeen, Herra, haluan sanoa, että sinä olet ihmeellinen Jumala. Sinä olet käsittämätön rakkaudessasi, suuruudessasi, pitkämielisyydessäsi. Niin kauan kuin armon aika on, sinä olet valmis tekemään kaikkesi, jotta vielä yksi löytyisi, joka olisi valmis antamaan elämän sinulle. Ja nyt haluan erityisesti, Herra, siunata siellä niitä ihmisiä, jotka netin äärellä seuraavat tätä kokousta. Herra, se henkilö, joka siellä tällä hetkellä erityisellä tavalla tarvitsee tämän rohkaisun, että Jeesuksen Kristuksen nimen tähden ja hänen sovitustyönsä tähden, sen tähden, kun hän sanoi nuo sanat, se on täytetty, niin mitään muuta ei tarvita enää. Pelastus on jo valmis ja se voi kuka tahansa ottaa vastaan. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä vaikutat tätä uskoa siellä jonkun ystävän kohdalla juuri tällä hetkellä ja samoin täällä salissa olevien ihmisten kohdalla. Herra, anna sinä rakkautesi vaikuttaa niin, että me emme lähde tästä tilaisuudesta pois samanlaisena kuin tänne tulimme, vaan Herra, meidän kuvaamme on jotenkin kirkastunut kuitenkin siitä, miten paljon sinä rakastat meitä. Herra, siunaa rakkaita ystäviä täällä, ne, jotka me tunnen entuudestaan, jotka ovat uusia. Kiitos siitä, että sinun henkesi vaikuttaa täällä ja tässä tilaisuudessa voidaan tehdä tärkeitä päätöksiä. Ei teeskennellen tehdä parannusta, vaan tehdään se aidosta sydämestä. Herra, kiitos siitä, että sinä kuulet meitä ja olet meidän kanssamme. Aamen. Kestää voisin päivät vaikeat, lähelles mä aina tahdon vaan, sillä siitä saan mä voimaa taivaltaan. Saanhan Herra nähdä rakkaat kasvosi, että sulla saisi kylmä syömeni. Läheisyytesi kun lämmittää, siinä sua voi myös sisimpäni jää. Saan
sydämeen. Saanhan Herra nähdä rakkaat kasvosi, sillä siinä on mun suurin onneni. Onni maailman pois katoaa, vain sun rakkautesi kestää ainiaan. Olla tahdon loisteessa rakkautesi, nosta saat näin mieleni taivaallisiin. Saanhan Herrani katsella kasvojasi, en niin muuta kaipaakaan, luonas täyttymyksen saan. Saanhan Herrani katsella tosi hyvä tilaisuus täällä seurakunnassamme ja uskon, että siellä koneiden äärellä teillä on ollut kanssa hyvä tilaisuus. Jumala on täällä samalla tavalla kuin siellä. Ja nyt pyydän Pirjo ja Orvoa tänne ylös. Lauletaan sellainen laulu kuin Käy elämäntielle. Sinä ystävyys, että oli vielä käynyt tälle elämäntielle, niin kehoitamme sinua käymään elämäntie. Se on kaitatie ja joskus ahdaskin tie, mutta se on tie, joka vie perille kaikkivaltiaan Jumalan luokse. Orvo ja Pirjo, olkaa hyvä. Ja jos sinä, ystävä kallis, olet täällä ja ajattelet, voiko ne kutsuisi mua tuonne esille, että mä haluaisin esirukouspalvelu, niin toki järjestämme teille siihen tilaisuuden. Tämän laulun aikana niin tulkaa tänne etupenkkiin heihin ja rukoillaan teidän puolesta ja kannetaan toinen toistemme taakkoja, niin me täytämme Kristuksen antaman lain. Elämän tie on kaita tie, jota harvat vain kulkea tahtoo, on tiellä laksoja. On tiellä keikaita, on surua ja iloa. Käy elämän tielle, käy kainalle tielle. On Jeesus vierelläs ja johtaa kotiin. Käy elämän tielle, käy kainalle tielle. Et tule katumaan, jos luotat Jeesukseen. On elon vettä keitallaan, sitä lahjaksi Herralta saa. On vesi raikasta, et janoa milloinkaan, elämän vesi puhdistaa. Käy elämän tielle, käy kainalle tielle, on Jeesus vierelläs ja johtaa kotiin. Käy elämän tielle, käy kainalle tielle, et tule katumaan, jos luotat Jeesukseen. Elämän tie on ristin tie, sinne polku kaitainen johtaa, on hetki taivainen, nyt luona Jeesuksen, hän kuolon kärsi tähtemmeen. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle,
on Jeesus vierelläs ja johtaa kotiin. Käy elämän tielle, käy taidalle tielle, et tule katumaan, kun luotat Jeesukseen. Verensä vuosi estämme, se armoa meille nyt tarjoaa. Saat synnit anteeksi, saat uuden elämän, ota vastaan armo Jumalan. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle, on Jeesus vierelläs ja johtaa kotiin. Käy elämän tielle, käy kaidalle tielle, et tule katumaan, jos luotat Jeesukseen. Taivallinen Isä, me ylistämme sinua ja kiitämme, että meillä on ollut etuoikeus tänä iltana viettää aikaa sinun yhteydessä. Olemme saaneet kuulla sinun sanaasi, Herra. Olemme saaneet kokea, kuinka sinun henkesi puhuu sanan kautta, laulujen kautta ja toinen toistemme läsnäolon kautta. Kiitos, Herra, siunaat näitä kuulijoita, jotka on täällä tänä iltana. Siunaat meidän kotimatkamme. Siunaat niitä rakkaita, jotka tuolla koneiden äärillä on. Ja erikoisesti kannamme nuo rakkaan uskon ystävät, niin ukrainalaiset uskon ystävät kuin Venäjän uskovaisetkin, Herra. Sinä olet rakkaus, niin kuin kuulimme täällä sanasi. Oi kiitosta, varjelevat kätesi lasket noiden kansojen ylle. Ja annat hallitusmiehelle viisautta ja ymmärrystä, rauhanomaisesti johtaa maata. Kiitos taivaallinen Isä, että jäät siunaamaan meitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Tilaisuutemme on päättynyt tältä erää, mutta toivotaan, että rukouksissa jatketaan Jumalan puoleen. Hän on täällä. Hän on täällä.